Tästä No nyt tää jatkuu jo. jatkuuko? Mä otin täällä jo rennon lepoasennon. Ei, tota no niin, ei. Niin, kato siis nyt, kun mun on pakko sanoa tästä. Mä en ehtinyt sitä eilen katsoa kokonaan, koska Täydelliset naiset tuli samaan aikaan, joten tää on ihan järkyttävää, että tulee samaan aikaan. Mä katsoin tänään, kuule, alusta loppuun. No niin, no niin, sä kerroit. Niin, nyt siis oikeesti mä en ehtinyt nähdä mitään muuta kuin sen, kun se, ne aloitti sillä jo, tai siis kyllä mä muutakin näin, mutta siis tää oli paras mun mielestä niistä, mitä mä en näistä letkautuksista, kun se sanoi siinä, että me aina tekstiviestitellään toisillemme ja sitten mä laitan, että sit toi Peter laittaa mulle jo ennen kuin ehti edes töihin, niin sieltä Tampereelta niin jo viestin, että I love you. Ja sit se Peter kertoo siinä niin ja sit Anne vastaa aina, että mitä, ok, jep jep. Jep, ok, ok, jep jep, tai jotain tällaista. Et toi on tommoista meidän rakkautta, että aina toinen laittaa, että I love you. Ja toinen laittaa, jep, ok. Ja sitten yleensä kun me nähdään jossain, ne ollaan kahdestaan, niin me tehdään yleensä tälleen, että I love you, ja näytetään keskari toisillemme. Mun mielestä toi on niinku todella romanttista, ihana tapa. Siis 40-vuotiailta ihmisiltä näyttää keskaria sitä aina, kun näkee, että I love you, mutta kun se on heidän juttu. Siis mä en ja sitten mies selitti vielä, että tää on tämmönen meidän vähän tämmönen joke. Ja se, että toi on siis tosi kiva joke. Musta olisi ihana niin kun näyttää aina siis omien rakkaiden kanssa silleen I love you, sentterit pystyy. Toivottavasti tässä nyt ääni kuuluu, ettei mene sillä lailla, että Sauli näyttelee tuolla vaan vuorotelleen ja keskisormen. Mut mä en, niin kun, siis se oli jotenkin ihan hirveetä. Ja sitten tällä miehellä oli tämmönen, niin kun, harrastus, kerää tämmöset suomitavaraa, oli erilaiset suomileijonaa ja no, mä en nyt halua olla mitenkään ilkeä julma ihmisiä kohtaan, ketkä omistaa tämän suomileijonan kaulakorun, mutta mä kammoon niitä, kellä se roikkuu siinä kaulassa. Ja sitten oli pelkkää suomiteepaita, tai ei ollut mitään muuta kuin suomiteepaita. Ja sitten ainoastaan homot ja naiset käyttää meikkiä, tämäkin on musta ihanasti sanottu sit mieheltä. Tämä nainen oli sellainen, kun se oli kuin sitruunan nielys, se ei, niin kuin, ei sen koko jaksoaikana, ei mitään hymyä. Se on niin totta. Ei hymyily siis, ei kertaakaan. Ja sitten mikä tässä oli vielä, niin paras tässä koko jaksossa oli, millä mä sitten nauroin ja mikä, niin kuin, mikä tässä oli ihan semmoinen niin kuin huippu, oli se pappi, ketä ne vihki. Se oli niin kuin mieletön, se oli kuin jostain kummelista se pappi. Siis se oli, vitsi kun se oli mä en nähnyt sitä, mun pitää käydä. Se olisi pitänyt katsoa. Tuli jotenkin semmoinen, siitä tuli oikein semmoinen hyvä olo, kun se pappi oli jotenkin, se oli kyllä söpö ja ihana, kun se oli niin tosissaan siinä papin puvussaan ja vihkimässä tätä pariskuntaa. Mutta sillä oli kyllä, mulla tuli ihan kuin joku kummeli vitsi siitä mieleen. Mistä ne löytää aina näitä pappeja, koska, tai sitten mä en tiedä, näyttääkö nämä papit vaan tässä ohjelmassa jotenkin hassuilta, koska siis jotenkin ehkä se johtuu siitä kaikesta muusta ympäristöstä, mutta sitten se pappi on varmaan ehkä liiankin virallinen tai liiankin tosissaan tähän kaikkeen muuhun, niin sitten sitä alkaa nauraa sitä pappiakin, kun se ohjelma rakentuu niin semmoiselle niin sekopäisyydelle. Sitten mä nauraskelen niitä pappeja, jotka on nykyään, että sillä on, voi lue, tämä on ihan, jotenkin tämä sarja on niin kaiken kaikkiaan. Se oli kyllä. Mutta siis niinku se, että mä haluan vielä tästä niinku asiasta, että jos sun tarve laittaa joka ikinä päivä, kun sä menet töihin, niin sen jälkeen, kun sä oot lähtenyt kotoa, niin laittaa tekstiviesti jo ennen kuin sä pääset töihin, että I love you. Niin onko toi nyt vähän niinku ylipäätään niinku sellaista, että niinku, eikä sun nyt tarvi koko ajan, niinku, koko ajan toiselle lähetellä. Sitten se sanookin niin hyvin se nainen, että no ei mulla, niinku, että sit mä en niinku vastaile välttämättä aina, kun ei mulla mitään asiaa. No kenellä on, jos sä oot just lähtenyt kotoa, niin kenellä nyt on ehtii tulla siinä välissä jo asiaa toiselle? Niin, sit mä just luin tästä meidän jutusta, ja varmaan siinäkin kerrottiin se, että tää oli aluksi tää nimenomaan tää nainen ollut niinku innoissaan tästä suhteesta, kun tää mies oli just eronnut ja sit se oli joutunut vähän aikaa miettimään, niin musta tää nimenomaan oli ihan toistepäin siinä ohjelmassa. Et se nainen oli jo vähän sillä, että no, niinku, et älä nyt niinku koko aikaa, et niinku, anna mulle vähän niinku rauhaa, että niinku liikaa, et jos sä koko ajan toitutat mulle, että I love you, niin niinku, no sit sen takia se vastaileekin, että jep jep, ok. Ei sitä tarvi koko aikaa. Niin kuin. Toi sarja on jotenkin vähän sellaista, että ei tosiaan varmaan tulisi ihmisille tuollaista kuvaa tuollaisista ihmisistä, koska meitähän on niin kuin maapallossa erilaisia ihmisiä näin, mutta kuka suostuu tuohon ohjelmaan, niin kuin, mä en vaan ymmärrä tätä, mutta siis hyvä, että suostuu, koska voin sanoa, että se on niin kuin paras viihdettä mullekin täällä niin kuin Amerikassa katsella näitä, siis ihan oikeasti, nautin. Tulee suomimaisemat ja suomiolot mieleen. Tulee oikein sellainen, ai että kun pääsis tonne maatilalle tonne noin lypsää lehmiä tai jotain.
mä en niinku, just sitä mä mietin, että mikä on näiden ihmisten motiivi, että miksi ne haluaa tulla kertomaan tänne, että sit mä vaan vastaan, että jep jep, ok. Niinku, tai miksi ne niinku haluaa kertoa kaiken tämmöisen asian niinku yleisölle, että miksi ne kertoo tämmöisiä niinku, asioita? Vähän, mä en kaikki ihmettele, ja sit mä ihmettelen sitähän niinku suuresti, että miten siellä joka jaksossa, no onhan ne häät ja näin, mutta siis miten siellä niinku suostuu ne ihmiset olla siellä niinku rööki huulessa ja viinapullot. Sielläkin joka hais vedetään hirveästi viinaa ja kaikilla on kessut huulessa. Ja, et, miten niillä ja hirveet kielenkäyttöä siis kaikilta koko ajan. Ja mä ihan silleen, että herra jestas, että me ikinä, että totta kai on, käytän mäkin kirosanoja ja tota, niin on paheita mullakin, mutta en mä olisi, jos mulla tultaisi kuvaa, että mä olisin jossain umpitunnelissa ja mulla olisi kessu huulessa ja mä kiroilisin ja piereskelisin ja niin kuin apua. Tätä mä just mietin, että tiedätkö, pitää myös antaa kiitosta sille kuvaustiimille, että ne on pystynyt, joko ne on ensinnäkin pystynyt briefaamaan tämän koko jutun niin, että me tehdään ihan, teidän ihanista häistä. Ja sitten on myös sanonut niille varmaan, että älkää kiinnittäkö mitään huomiota kameroihin, koska se on käsittämätöntä, että miten ne ihmiset ei ikinä huomaa, että siellä on kamerat paikalla. Että kukaan ei niinku esitä mitään. Ja mä kyllä annan suuren kiitoksen niin sille kuvaustiimille, koska ei, toi on harvinaista, että pystyy noin aidosti tekemään tollaista, että siellä ei kukaan niinku jännitä kameroita tai ole niinku olevina sillä, että mähän en polta tupakkaa, sillä, tiedätkö niinku salassa jossain, vaan kaikki vetää ihan kaiken siinä. Niinku. Mutta eihän sun tarvitsisi suostua siihen. Ei, niin sen takia, että mikä tässä on, että ne suostuu tähän, että ne kertovat, on rehellisesti omia itsejään ja aitoja. Ehkä ne ajattelee, että tämä on mahtavaa elämää. Siis mutta sen mä haluaisin tietää, että mitä toi pariskunta, jos niinku, mikäköhän tämä on tämä diili tällä TV-kanavalla näiden tämän hääparin niin, kanssa. Saako ne niitä joku palkkion vai maksaako ne jotain näistä häistä? Tai siis niin, mitä niin. On, tai onko tässä mitään? Mutta toisaalta onhan siinä sitten taas näillä varmasti näillä ihmisillä, jotka on tässä hääjutus mukana, niin en tiedä, onko niin sitten. Mä tiedät, mitä mä tarkoitan. Mä en pysty puhumaan tästä nauramatta. Oikeesti mä en niin pysty. Tää on niin, siis tää on jotenkin niin. Siis, se, siis joka kerta, viimeksi Anssi ja Annika ja siis niinku, silloin oli sit se pari viikkoa sitten. Nää on niinku joka kerta, niin mä oikein odotan, että millaiset persoonat nyt. Ja mä aina ajattelin, että ei tällä kertaa ei voi enää olla niinku niin persoonia. Ei vaan voi. Ja sit joka kerta siellä on. Et millaisen castingin on tehnyt, paljon tänne on hakenut jengiä. Tästä pitäisi tehdä juttu. Se on kuule semmonen juttu nyt. Siis tää selvittää niin nää taustat. Näitä on pakko selvittää, koska eihän tämä niinku, menee jo ihan yli hilseen, vaikka yrittää kuinka miettiä, niin ei niinku saa mitään vastauksia omaan päähänsä. Niin, tämä pahenee koko ajan vaan, ja aina tulee seuraava kerran, että ensi jaksossa on semmoinen kohujuttu, että huhhui ja apua. Mä odotan innolla, mitä sinne seuraavalla kerralla tulee. Niin, siis todella. Tämä on siis aivan mahtava. Hei, mutta näistä me jatketaan ensi kerralla. Ja ensi kerralla Idolsista ja Voicesta myös, kun siellä alkaa nämä live-lähetykset nyt siis viikonloppuna. Ja tota, no, niin multa tulee Voicesta nyt loppuviikosta muutenkin noita enemmän noita videoita, kun me käydään tänään siellä infossa. Joten niillä me taas mennään. Ja mä lähden nyt Lapin tunturimaisemmin pariksi päiväksi, joten me nähdään siellä viikolla. Sinne. Joo. Että sen takia, kato, nyt mä ei joudu pystytty tekemään tutkaa myöhemmin tällä viikolla, niin tää oli nyt. No me tehdään sitten ensi viikolla. Niin, me tehdään ensi viikolla. Mä tuun vasta, mäkin lähden muuten pienellä reissuun, en kerro minne, mutta tuun ensi viikolla täällä takaisin kysy. Okei, no mut hei, mahtavaa. No sitten ensi viikolla jatkaa. Tää oli tosi tänne selvä. En kerro ja mä lähden ja en tiedä vielä meenkö, voi olla, en tiedä. Siksi sen pitäisi sanoa, mutta katsotaan, että onko täällä vai missä, vai onko mä lentokentällä jumissa, vai en tiedä. Niin joo, se on sit kato, siis aivan. Keltaa en ota. Siis niin, yritys on. Yritys lähtee matkalle on kova, mutta Saulistakaan ei koskaan, kuten ei myöskään muista tiedä päästäänkö me ikinä perille, koska meillä on niin paljon näitä mielenkiintoisia kokemuksia. Hei, mahtavaa, mutta ihanaa viikkoa kaikille, ihanaa kun aurinko paistaa ja kevät tulee. Ja siis Saulillakin näin. Kevät tulee ja aurinko paistaa. Laki kevät tulee. Nyt on ollut jo niin, joo, poikkeuksellisesti. Hyvä, no niin. No niin, heippa, hei.